Makuääliä. Onpas tämä hirmuisen makuista. Mutta kaipa tällaista aika-aineiden kuuluu olla väkeviä. Päässä alkaa tuntua kummalliselta. Alkaa jo tuntua aika mukavalta. Täytyy ottaa vähän lisää, niin sitten tuntuu vielä mukavammalta. Ole minä vaan sellainen rölli. Suuresta röllistä ei ole mihinkään, jos minuun verrataan. Voimaa on enemmän kuin suurella röllillä. Aha. No, ei se mitään. Olen röllimetsän nopein rölli. Olen röllimetsän vahvin rölli. Rölli! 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 Oletko sinä kunnossa? En kunnossa, mutta vedossa. Kuule, tässä näetkin sellaisen röllin, ettei ole nahasta kiinni eikä mahasta. Mikä ihme sinua oikein vaivaa? Istupas maahiskeijo tuohon viereen, niin minä annan sinullekin vähän taikajuomaa. Taikajuomaa? Kyllä, Rölli, minusta tuntuu, ettei sinun pitäisi juoda tuota juomaa. Voit tulla vaikka kipeäksi. Minä menen metsään poimimaan mustikoita ja teen sinulle vaikka mustikkakeittoon. Mustikkakeitto? Miten rahvaan omaista. Tästä taikajuomasta minä saan voimaa ja rohkeutta ja tulen hyvin iloiseksi. Joko se vaikuttaa? Oletko sinä nyt iloisempi? Tietysti se vaikuttaa. Olen paljon iloisempi. Et sinä kyllä näytä yhtään iloisemmalta. Mitäs sinä maahiskeijo oikein intäksiin? Kuule, minä olen röllimetsän iloisin rölli. Näin minua naurattaa. Äläkä sinä tule minua neuvomaan sen kimmokooma. Kuuntelisit nyt minua, kun te kuulet tuommoisia maahisen sokoisia keijuja minä syön keskimäärin 3 kappaletta päivässä ja juon koravetta päälle. Mene tieheke täältä. Äläkä koskaan enää tule röllien alueelle, kai sinunkaan huonosti. Hos! Tieheke! Tässä on hilpeä
rölli. On mulla metsässä tölli. Lipytä pitempi. Ikkunakin on rikki. Mitä minä olen tehnyt? Kamala sotku. Maiskeiju. Miksi minä olin niin ilkeä Maiskeijulle? Jos uskaltaisin käydä pyytämässä anteeksi. Eiväthän röllit pyytele anteeksi.